Terve! Olen Junkkarin vuorella tai Junkkarilla ja aiheena on tämä taitoharjoitus. Iltarasithan alkaa ensi viikolla täällä, mutta nyt tässä lähdetään vähän jo tuntumaan tähän kauteen. Tässähän oli siis joku keskimatka aiheena tässä harjoituksessa. Tässä oli 3 ratavaihtoehtoa. Oli pitkä vaikea, lyhyt vaikea ja sitten helppo. Mä otin tämän vaikea ja lyhyt. En kyllä tullut katsoneeksi muita, että minkälaiset ne oli, mutta mä luulen, että tässä on ihan tarpeeksi juostavaa mulle tälle kerralle KS:n viime viikkoisen kotileirin suunnistukset tuntuu kyllä vielä jaloissa. Tästä lähdin ykköselle kaartaa täältä oikein kautta polun kautta. Eli helpotetaan vähän sillä tavalla, että ei tarvi ihan ottaa tosta. Suora linja olisi varmaan nopeampi ja lyhkäisempi, mutta kuten näkyy, niin tässä maastossa noita kiviä on enemmän kuin tarpeeksi. Koitetaan lukea vaan ne kivet, mitä tarvii. Tuosta polun mutkasta, tässä on pikkuinen avokallio, polun mutkasta otan suunnan ja sitten lähden loivastamaan vasemmalle mäkeen alas. Ja kohta näette, miten siinä käy. Ihan menee niin oikeaan suuntaan. Mä en edes katsonut määritelmää, mä katson vaan, että se on kivi tossa ja sitten kun tulen johonkin näille paikkeille, niin miten näkyy vahingossa tuolla lippu tuolla. No näissä ei ollut mitään leimasimia eikä koodeja, niin ihmettelin, että miten se meni noin paljon tuonne vasemmalle. Vaikka omasta mielestä lähden oikeasta paikasta. No, ei siinä mitään. Sitten mä lähdin jatkaa tuonne kakkoselle, niin niin tässä on rasti. Hirveä putina käy tuossa taustalla. Mä että mikä tää nyt? Tää on se mun varsinainen rasti. Se on toi pienempi kivi. Eli toi oli turha koukku toi, minkä mä tein tonne. Eli mä olin alun perin tulossa ihan oikeaan suuntaan. Juu. Nyt saisi jatkaa jo matkaa eikä ihmetellä tässä näin. Joo. No. Tässä ei ollut sen kummempaa suunnitelmaa. Meinasin vaan, että melko lailla suoraan. Tuossa on tuollainen pikkuinen avokallio alue tuossa, niin sen kun saa näkyviin, niin siitä saa hyvin kiinni. Että tästä vaan suunnalla. Ja sen huomasin kanssa, että en mä ihan noin kumarassa juokse, että tää kamera on pikkasen liikaa alaviistoon käännetty, että täytyy sitä pari milliä nostaa ylemmäksi seuraavaa suunnistusta varten. Siinä meni tuo polku. Ja tässä tulee tää avokallio. Ja sitten ennen rastia, niin siinä on tommonen rivi kiviä, missä on isompia ja pienempiä kiviä. Et se on seuraava, mikä pitäisi sattua näkyville. Niin kivet on tässä. Ja tästä jatketaan vähän matkaa suoraan.
Ja se on jossain tossa ihan kohta tullaan rastille. Sehän on siinä. Sehän tuli aika hyvin siihen. No. Tässä ei oikein ole mitään. Se laskee roivasta rinne tonne vasemmalle ehkä, mutta mä ajattelin, että tuossa puolimatkassa on tommonen, tai puolimatkan jälkeen on tommonen kampa jyrkänne, niin siihen kun tähdätään ja sitten sen vasemmalta puolelta rinteen reunaa, niin siinä olisi niinku suunnitelma tälle välille. Et nyt jos vaan jaksaisi juosta, niin tästä voisi pistää menemään. Mutta enpä muista, että olisi huhtikuun eka päivä ollut, milloin olisi aikaisemmin ollut, että olisi ollut näin hyvää keliä. Tämähän on ihan melkein niinku ihan kesäkeli. Et lunta näkyy enää ihan noissa varjopaikoissa jossain. Pikkasen laskee toi rinne. Nyt alkaa tossa näkyy toi jyrkänne tuossa oikealla, eli kokataan täältä sen vasemmalta puolelta. Tosta louhikon ja vihreän rajamailta. Nyt päästiin vihreästä pois ja sitten siinä on tommonen pikkuinen nenä niinku tuohon vasemmalle ja se kivi on sen jälkeen, että mä olen kattovinani, että se on tossa tommonen vähän niinku tommoista nenämäistä. Eli jos kaikki menee hyvin, niin se rasti on tän toisella puolella. Ja siinähän se on. No, sehän meni ihan hyvin. Sitten on tommonen epämääräisen näköinen rastikumpare tuolla suon reunassa. Eli tähän en oikeastaan muuta osaa sanoa kuin, että mahdollisimman suoraan, että vedetään tästä vihreästä läpi. Nyt kun ei puissa lehtiin, niin tästä näkee ihan hyvin, että paitsi tää taitaa olla kuusikko, että tää on tämmöstä, ettei tää niin... Se on vielä tummempaa vihreätä, mutta ei tää niin paha nyt ole tässä. Tässä, että tästä pääsee ihan hyvin. Ja sitten siinä on polku. Sen mä tiedän minkä näköinen se on, koska mä oon juossut siitä lukemattomia kertoja. Tässä junkkarillahan on siis kutsarit eli keskilauksarastit ollut ehkä noin kerran kesässä ja sitten silloin tällöin yläkuppi. Eli kyllä tää on niin juostu tää maasto niin kuin reunasta reunaan moneen kertaan.
Tuossa näkyy tuossa pikkainen tollanen niin kuin laakee käyrä, tuollainen nenä tuonne oikealle. Eli se kyllä erottu tuossa maasta, mutta ei tässä videossa sitä ei kyllä tajaa paljon näkyy, mutta että se on about tässä kohtaa, niin siitä mä tiesin, että mä oon suurin piirtein oikeassa kohtaa. Ja sitten tuossa näkyy ehkä vähän tiheämpää tuossa eessä, että se lippu näkyy jossain ihan tässä. Tässä ihan kohta se näkyy. Nyt mä taisin se jo nähdä ja tuo kartta-animaatio pikkasen pyörähtelee tuossa omiaan, mutta en sitä nyt rupea korjaamaan. Vitospeli on kans tommonen. Siinä on pari tommoista kivikasaa tuossa matkalla ja siinäpä se oikeastaan onkin, mitä siinä voi koittaa matkalla niinku nähdä ja muuten vaan mennään kompassilla, kun pääsee tästä ryteiköstä ensin läpi. Tässä kohtaa alkoi tuntua silleen, että olisi tarvinnut pelkästään T-paidassa, alkoi olla toinen paita jo liikaa. Niin lämmintä oli. Tuohon jää oikealle tää eka kivikasa. Sitten siinä on tuommoinen vihreä. Pikkasen koitan kaataa täältä oikealta, että vähän kiertäisi tiheintä kohtaa. Tossa näkyy tuo toinen kivikasa, missä on just tommonen isompi kivi. Eli mähän olen ihan rastiväliviivalla. Sitten vaan katsotaan kompassista suunta ja suoraan eteenpäin ja koitetaan nähdä joku kivi siinä. Siellä nyt vilahti yksi kivi tuossa edessä ja lippuhan on tietysti siellä nurjalla puolella, se ei vielä näy. Mut kyllä se oli. No sitten aavistuksen verran pidempi väli. Siinä aika hyvin tuo polku johdattelee tonne lähelle rasti, eli vaan tuon vihreän vasemmalta puolelta tähtään tonne polulle. Tässä näkyy jotain vähän tällaista niin kuin vanhaa ajoudan pohjaa, mikä on paikotellen pikkasen parempi juosta kuin mutta tässäkin näkyy silleen, että turhaan menee tuonne vasemmalle noin paljon. Tuosta ne lähtee vaan suoraan. Joo, ihan turhaan vasemmalle lähden. Tässä niin taas vähän tällainen niin kuin joku vanha traktori, eli mitä mä nyt menen. Sitten siinä näkyy tällainen jyrkänne.
Sitä se näkee missä kohtaa mä olen ja sitten mä käännänkin siitä oikealle päin, kun mä katson, että tää on vähän liikaa tänne vasemmalle. Mulla oli tarkoitus niin ottaa vasemmalle, kun kierrän ton vihreän, mutta että himpun liikaa meni sille puolelle. Niin sitten vaan tuohon polulle. Älyttömän iso ylämäki, kun tää vetää tämän vauhin näin pois ja hengestyttää. Et on ihan siinä peräti 2 käyrää. No, nyt polkuja myöten tuonne viimeiseen polun haara ja siitä sitten suunnalla tuolle rastikivelle. Joo, kameraa pitää tosiaan sätää pari pykälää ylemmäksi, näyttää vähän liian tuohon alas. Tässä mä vähän ihmettelin tätä polun risteystä, kun jotenkin en saanut muotoa täsmäämään samaksi, mikä se on tuossa kartassa. Mutta kyllä se tänne haaraan se kumminkin on. Ja sitten se haarautuu kohta uudestaan, eli tästä. Niin ja sitten tuosta suunta ja sitten tuonne Loivaan ylämäkeen. Loivaan ylämäkeen tuossa oikealla näkyy toi iso kivi. Mä sen jossain kohtaa tuossa niin vilkasen, että sit se on tuolla. Näkyy tuossa kuvan yläreunassa, oikeassa yläkulmassa, niin siitä näkee suunnilleen, millä tasalla on tässä rinteessä. Tässä oli sellainen, että tuossa on niinku kivi eessä, mä katselin, että onko se. Sitten kumminkin lippu oli tuossa vasemmalla. Kun mä olisin mennyt niinku tolle kivelle, mikä on tuossa oikealla. Ilmeisesti ne on noin 2 peräkkäistä kiveä. Eikä tossa kyllä ollut lippua, niin sitten se on täällä vasemmalla. Ei se nyt erotu tuossa GPS-käyrässä, mutta tästä tuli sellainen pikkunen mutka tohon. Sitten toi seuraava rasti on, mikä sen numero nyt onkaan, se on 7. Se on tuollaisen pikkusen kukkulan päällä. Siinä ei oikeastaan ja mitään tuossa välillä, tällaisia epämääräisiä kiviä ja sitten on tuollainen poikittainen polku, joka on sekin heikko ja sitten on selvän polun mutkan takana se pitäisi olla, että katsotaan miten tässä käy. Tässä on tää epäselvä polku ja sitten mä ihmettelen, kun se jatkuu tuonne vasemmalle, vaikka kartassa se loppuu, että joko mä olen oikeammalla, kun toi GPS-käyrä näyttää, tai sitten se polku tosiaan jatkuu tosta. Sitten mä tässä vähän aikaa ihmettelin, että enkä mä nyt ole juossut jo tosta taimaisesta polusta ohi, mutta en mä sitten ollut. Nyt jos tässä käy hyvin, niin se tulee tohon
melko lailla tuohon polun mutkaan. Näistä tällaisista kivistä ei kannata yrittää ottaa lukua, koska niitä on niin mahdottomasti, että niistä menee ihan sekaisin, jos niitä rupeaa laskemaan. Tässä on se polku. Ja sitten tuollahan näkyy jo toi pikkuinen kukkula tai kumpare. Ja nyt näkyy lippukin jo. Näin. Sitten tässä on silleen paikallistuntemuksesta hyötyä, että tässä on näitä tällaisia polkuja, jotka menee poikittain ja pitkittäin, niin nyt mä ajattelin, että mä juoksen tuon ekalle polulle ja sitten niin pitkälle kun pääsee sitten suunnalla vaan koko sotkun yli. Kun tässä on joka kerta käynyt sillä tavalla, että jos yrittää niin oikein juoksemalla juosta tuon polkuun, niin aina menee väärästä risteyksestä. Ne on niin pikkusia, niitä on niin monta siinä, että mä juoksen tätä niin pitkälle kun mä pääsin. Ja sitten sitten jatkan siitä suunnalla, että mä en yritäkään nyt juosta noita kaikkia pikkupolkuja myöten. Tuossa on toi ihan pieni kapea suo, mikä siinä näkyy. Ja nyt se nousee tähän mäkeen ylös. Ja sitten pitäisi tulla toi T-risteys tuosta polusta ja tää loppuu siihen. Ja siitä mä jatkan suoraan sitten. Saat nähdä, miten ne varsinaiset höpötykset kuuluu tuosta videon äänistä, koska yllättävän paljon tuosta kuuluu kaiken näköistä jupinaa. Jupinaa ainakin tässä kohtaa. Mä oon kyllä laittanut sen äänen tason melkein minimiin, että kuuluu vähän jotain taustarapinaa, mutta kovasti toi selittää mennessään. Tässä on tää polku. Ja sitten tulee kauhean määrä kiviä. Ja mä koitan luovia niistä vaan läpi tonne isolle polulle. Tässähän toi tarkka paikka ei ole hallussa, se hukkuu, mutta sille ei ole mun mielestä väliä, kun mä kumminkin saan kiinni sitten, kun mä tulen tuohon polulle. En mä tiedä, mitä mä tossa kattelin ja taas se höpötti jotain itsekseen, mutta älkää antako sen häiritä. Siinä menisi tommonen ohkanen pieni polku tonne menosuuntaan, jos se osuisi kohdalleen. Mutta ei se näköjään osunut. Sitten tässäkin tämä maisema, niin se ei nyt näytä ihan siltä, niin kuin mä kuvittelin. Sen takia mä tässä vähän niin kuin himmailen, mutta kyllä tää tästä vielä selkenee. Toi vihreä on siinä on varmaan vanha hiekkakuoppa, kun on tollaset noin reunat, eli se on tuossa vasemmalla. Ja sitten on tää polku ja sittenhän se rasti on tuolla pusikon keskeltä noin pikkunen kumpare. Ja tässä erottuu hyvin tää valkoinen alue tässä. Niin tonne kulmaan kun tähtää, niin sit ollaan jo melko lähellä rastinpyrän reunaa. Eikä tää vihreäkä tässä nyt niin pahalta näytä kuin voisi kuvitella, että lippu taisi vilahtaa siellä jo. Se on siinä, niin sitten
No sitten vaan suoraan tuosta aukon yli ja tien yli ja sitten se rasti on tommonen olemattoman kokoinen notko. Tääkin pitäisi mennä mahdollisimman suoraan. Siinä on tossa aukossa on pari tommosta puuryhmää kuviorajoilla piirretty, niin siitä voisi vähän katsella, että on suunnilleen oikeassa kohtaa. Tässähän näkyy ihan pieniä kuusentaimia tässä aukossa. Siinä on 3 kiveä ennen tuota tietä tuolla nätissä rivissä, että ne jos sattuu tuohon silmiin, kun tulee tuohon tielle, niin sitten tietää, että on oikeassa kohtaa. 3 kiveä tuossa on. Siinä on ainakin 7 kiveä, kun mä laskin, mutta kyllä niitä ne täytyy olla. Että tästä vaan suoraan yli. Tästä vaan suoraan yli. Tämä on jännä, kun katsoo videolta tätä omaa etenemistä. Tämä näyttää ihan mielettömän hitaalta. Vaikka tuossa kun juoksen, niin tuntuu, että mittari on kaiken aikaa niin punaisella, ihan rajoitinta vasten, mutta ei se kyllä siltä näytä tässä, kun katsoo tätä. No, sitten tulee polku. Ja polun jälkeen siinä on muutama kivikasa. Ja tuossa on vasemmalla toiset ja oikealla toiset. Ja nyt kun tästä mennään suoraan, niin se pitäisi olla se rasti ihan tuossa suoraan eessä. Mutta tämä on hyvin piilossa, koska se ei omasta mielestä. Mä olin nyt niin kuin siinä oikeassa paikassa. Ja no siinä se on. Et ihan piti mennä muutaman metrin päähän ja sitten se vasta löytyy. No tuo näyttää helpolta. Eli vaan tuohon tielle ja sitten aukkojen välistä ja sitten tonne loivakaaros oikealle tuollainen pistekumpari. Ensin meinasin juosta tosta tonne suoraan, mutta katselin, että siellä on niin kauhean romukasa, että kierretään täältä sen oikealta puolelta. Olisi varmaan voinut mennä vähän pitempäänkin tästä polkuun myöten, kun tässä oli aikamoinen risuläjä tässäkin. Nyt mä katselin tässä kohtaa, mä oon nyt tässä aukkojen välissä tässä kapeammassa kohtaa ja sitten se on ton oikeanpuolimisen aukon tuolla ton reunan takana. Se on jossain ihan tässä näin. Se taas näkyy muuten jostain täältä kohtaa se lippu, että se oli aika hyvin näkyvissä.
Sehän on siinä. Sitten 11 on, se on notko tuossa aukon reunassa, ettei tässäkään nyt sen kuinpaa suunnitelmaa, että suoraan vaan tuonne tielle tätä tämän ensimmäisen aukon oikeata reunaa ja sitten menee tuon tien yli ja siinä on matkalla vielä tommonen iso kivi. Koitetaan nähdä se siitä ja sitten siitä voi hyökätä siihen rastille. Siinä on tuo ajoura tai tuommoinen isompi polku. Ja sitten alkaa näkyy toi tie. Tää alkaa olla niinku voiton puolella. Tämähän ei nyt... Ei tää nyt niin vaikea ollut. Tää meni ihan hyvin mun mielestä. Sitten tossa kello näytti, että mulla tuli tähän matkaa 3,28 kilometriä. Tää rata oli 3,2 kilometriä, että se ei voi pitää paikkaansa, että jompikumpi on pikkasen pielessä, koska en mä nyt ihan viivaa myöten mennyt, että kyllä se nyt enemmän täytyy tulla ylimääräistä juoksemista, että jossain oli pikkasen, jossain mittauksessa on vähän klappia, mutta sehän ei nyt silleen lopputulokseen vaikuta tässä tapauksessa mitään. Siinä on se iso kivi, mikä oli tossa. Se jää nyt ton viivan alle. Ja sitten lippu näkyy tuolla, mutta mä en vielä huomannut sitä. Mä juoksin ihan tähän kohtaan johonkin ja sitten mä ihmettelin, että missä se notko nyt on ja huomasin, että se on tuossa pikkasen vasemmalla. Eli... Noin. Sitten on enää loppukiri. Eli tuonne tielle vaan ja sitten maaliin. Siinäkin menisi joku tuollainen pieni polku. Mä koitin niinku sitä, että siitä saa vielä muutaman askeleen kevennettyä, mutta en mä huomannut sitä. Tai sitten se tuli vasta tässä, siitä on ihane jo toi pallukkamme oikein. Se oli tässä se pikkuinen polku, ettei sit montaa metriä saanut hyödynnettyä. Näin. Hei, tämmönen tällä kertaa. Kiitos kun jaksoit katsoa ja kanava kannattaa laittaa tilaukseen, koska näitä olisi kyllä tarkoitus tehdä näitä videoita lisää.